liittyvä kysymä, kuten äsken mainitsin, tuolla on erittäin herkullista hernekeittoa myytävänä. Ja sitten siellä on makkaraa, siellä on moottorikelkka esittelyä, siellä on erilaista myyntitapahtumaa. Olkaa hyvä ja tutustukaa. Terve! No tännehän sinun. Postamies vierellä numero 5 Esa Kinnunen, ja se on siitä pahasta peseltiin, että sillä on tietysti rasvaa naamassakin. En tiedä, onko sallittua tuo, tietysti aerodynaaminen kysymys. No, joka tapauksessa. Entriä ilmeisesti näillä kamereilla on sen verran nopeasti painettavaa, että tuo 50 metrin myöhästyminen tai nopahtaminen lähtöpaikalla kyllä kohtautuu varmasti, siellä ei kaverit anna anteeksi. Joka tapauksessa siinä kilpailijat jo lämmittelevät ja sitten pitäisi päästä lähtemään, siinä lihakset nimittäin jähmettyvät ja voi tulla helposti krankki. He ovat ilmeisesti niin kova sarja, että kukaan muu ei uskaltanut heidän kanssaan lähteä. Katsotaan nyt, miten käy. Kamera surraa ja mies katsoo tiiviisti linssiin. On ilmeisesti linssilude tai ainakin sukulainen, kun on oppinut tuon kameran kanssa punastelematta. Ja näin sitten jäi kameran kanssa seikkailemaan ja jäi jälkeen. Näin. Mutta tasassa kuitenkin kaverit pistelevät tyylikkäästi ja tietysti siinä ainakin tuosta puusta päätellen, niin Pesel mies oli tuullaan. Aivan peräjälkeä, kolme miestä ryhmässä, mutta kaksi peräkkäin ja Antti ilmeisesti minun kiikarini mukaan täältä näköalapaikalta on kakkosena. Ja antakaapa nyt aplodia Antille, Antti on pitänyt hyvin pystynsä tuon Molatin kanssa. Antti! Torvi siinä sitten, hyvä. Kyllä, siinä kaverit pistää hyvää ja Antti ei anna periksi, Molttia on hyvänä kakkosena. Ja sitten on varaa kiristää, 2000 metriä on pitkä matka. 1000 metriä eli puolet matkasta, kun siinä mies lähti sitten konkkaamaan ja tuo rytmikin sekosi, mutta tuo kypärä on niin moderni ja aidon aerodynaaminen, että se varmasti auttaa kymmenyksen ainakin tuossa ajassa. Tässäkin hän on kysymyksessä vaan siitä, kuka nopeinaan ajan tekee. Ja näin kun tulevat tuohon käännökseen, niin kaveri on taittanut 1000 metriä, eli puolet ajasta on mennyt. Ja sitten seuraavana lähtijänä on numero 62, Dieter Hartmann from Germany, Länsi-Saksaa, Lufthansa. Näin kansainvälistä ratakokemusta olevan tieslähtöjä, tulee tarkkaan ja hyvin pitkä polku lähti siinä, ja vielä Saksan lippu liehuu mukana. Siinä tällainen kysymys, niin ei muuta kuin heittäytykää vaan. Tuo kyllä nyt ei ole sallittua, tuo kuvio. Numero 6 ottaa sitten siinä kelkan kainalossa ja pistelee todella, sitten nyt alkaa maratonijuoksu. Tähän kyllä puuttuu varmasti ratatuomari, mutta ei se mitään. Näin on. Ja tuo kaveri. Hyvä erää! Hyvä! 9 saapuu kääntöpaikalle. Ja 29. Okay. Ei ole tässä tulosluettelossa ainakaan minulla. Joka ja sitten yksi pitempi mieshenkilö. Ilmeisesti ovat Pesel-tiimistä. Tuossa yleisö on sopivasti edessä, kun en näe noita numeroita, mutta te yleisö näette numerot, niin sehän on tärkeää. Näin saapuu vaihtoon numero 5. Esa Kinnunen numero 1. Hyvä Hannu!
Hannu Vierikko ja numero 52 Erkki Kaipainen Tammerneonista. Ja numero 9 myöskin saapuu siinä paikkaa kurviin. Ja hän on Antti Lehtinen. Ja Antti Lehtinen on nyt sitten hieman jäänyt tuosta kärjestä, mutta kyllä sitten Antti Lehtinen pistelee todella kovaa vauhtia tuossa edelleen. Ja onko nyt päättävät siitä. Ja numero 7 sitten jo kantaa todella kovaa ja siinä otetaan juoksuaskelia tuossakin jo ratatuomari ja mies sitten kelluu suorastaan maaliin tuossa kelkan päällä ja kyllä kaveri saapuu maaliin. Näin. Ja se oli Markku Pulli Tammerneelta. Jussi Ruokonen Multialta tuli maaliin. Multian molemmat edustajat ovat ainakin maaliin saapuneet. Ja 77 Timo Salonen Helsingistä, 29. On Jussi Ruokonen. Ja siinä sitten numero 6. Esa Mononen tuossa sitten taisi mies juosta. Kun 79. Numero 79. Väinö Nurmo Helsingistä siinä astelee sitten pitkillä jaloillaan. Reippaasti askelta ja tuli maaliin. Ja pitkä vaaleasukkainen nuori nainen numero 10 minullistossa ei löydy, mutta hän on näitä specialtiimin jäseniä kuitenkin. Ja sitten taittaa ilmeisesti toiselle tuhannelle. Lakiin pois! Kypäräistä Suomi, kypäräistä ja siinäkin tulee tuollaista syöksymistä. Se oli multia myös ilmeisesti ainakin tuossa selässä luki multia. Ja ilmeisesti tuntava. Ja näin taittuu kurviin numero 5. On siinä tulossa 26 saapuu maaliin. Niin todellakin on tarjottavana hernekeittoa, on tarjottavana. Hei, valo! Ja siellä tapahtui tuonne maalialueelle. Kyllä, oliko miehellä kelkkaa mukana ollenkaan? Ilmeisesti kelkka täytyy tuoda mukana, pelkkä syöksyminen ei riitä. Hyvä! Ja ottaa naisten mestaruuden kahdella tuolla nostaa selvästi kurviin näin. Todella tyylikkäästi erittäin hyvä kuntoisena saapuu näin. Virpi Seppälä saapui sitten naisista maaliin. Se kertaa 2000 metriä viesti. Ja se on sitten todella pitkä viesti. Ja siinä sitten katsotaan kuka on kuka. Kun saa potkukeuskailun maailmestaruusmitalin täällä Moldialla tänä päivänä 1980. Montako on tulematta? 26 on tulematta. Eikö niitä ollut se 15? Mikä? Numero 18, Special Team 1, Helsinki. Pelkka Juntit hallista. Numero 50 tuohon noin, tuohon viereen, sitä ylimääräiset liittyy tuonne vaihtoehtoille. Ei jokka voittu, mutta on oikeat sitten. Jokka! Sä ajoi tää koko kaari. Tää kaari, kun vaihtaa alueen tää kokonaisuus. Sano. 15 on niin hyvä! Vettä! Vanhat ajat pois kellosta. Se on todella järkevää ja mahtavaa, koska
tuossa Viestissä ollaan Viestiä vastaan. Ja näin ollen sitten tuo taistelu on aivan erilaista kuin näissä yksilölajeissa. Ja näin on lähtötuomari antanut merkin. Ja sitten on... Arpoja ostamaan täältä, mitä sen kappaleen? Kuuleeko se arvotaan? Ai niin. Kiitti.
Jatkuu vaan, jatkuu vaan. Ei jatkuva putku. Löyty lisää. Ja jatketta. Siinä on mittua vatterita. Lisää vaan vatterita. Tummat toppeet täytää kahteen. Ja lisää pesiä. Rettevilis täältä. Haluan maukkaa tuolta suklaat täältä. Tuli vielä mansikkaa tuolta ja kiskrami tänne mukavasti matkaa ja kahteenkin. Kiitti. Ja jatketaan vaan. Tule samalla. Miksi ei sinne? Muota vähän vähän. Mitäs siitä sitten? Niin paistuneita ja lämpimiä. No niin, Sisko Mallas, multia yrittäjien touhut elämä ja touhut täti, siellä löysi avaimet ja sitten ne löysikin heti omistajan tästä vierestä. Tuossa on tuollainen portti, mistä pääsee paljon ihmisiä sisään, eli täytyy sitten olla tarkkana, että tuosta portista eivät pääse asiattomat häiritsemään kilpailijoiden suoritusta. Hirvelahti kiireesti, mihinkä majoitustoimistoon? Joo, toimistoon kilpailuton Hirvelahti kiireesti toimistoon. Hop, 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 hop. No niin, kisaorganisaatio. Kisapäällikkönä toimii Esa Erämies. Ja kisojen johto on hänen käsissään, Sisko Heinämäki vastaa organisoinnista. Kisojen sihteeri Kalevi Lehtien ja hän vastaa tuloksista ja kisatoimistosta. Limumotipäällikkö Olli Alanissi ja pysäköintipäällikkönä Jorma Mäkelä, ratamestarina Seppo Mallat. Ravintolapäällikkö Eija Laaja, majoituspäällikkö Ilse Hirvenlahti, kilpailupäällikkö Jouko Laine, mainospäällikkö Heikki Palola, pääjuhlan johto Kalevi Lehtien. Ja järjestää nimenomaan, muistakaa nyt, Multian yrittäjät. Järjestössä mukana myöskin multialaisia järjestöjä, partiolaiset leirikoulu 8. luokka, Multian Jyske, Lajosklubi Multia, maa- ja kotitalousnaiset, Mannerheimin lastensuojelut, Multian osasto 4. luokka, Multian naisvoimistelet, Vehkoon erään, Multian pelimannit, Multian kunta sekä lukuiset yksityiset henkilöt, joille vielä kerran näistä komeista järjestyksillä kaikista kiitos. Hyvät kilpailijat, muistakaa myöskin se, että teidän tehtävänä nimenomaan on näkyä tuo numerokuulutus ja teidän seuranta on nimenomaan tarkasti siitä kiinni. Olisi kiva nähdä numero ja tietää sitten kuka ohittaa tämän paikan, ettei kaikki ole Juha Mietaassa ja Kalevi Väänässä. Näin.